tosiaan soitettu yhdessä aika pitkään. Kohta varmaan 20 vuotta. Elikkä kaikilla meillä tavallaan niinku ikää tässä alkaa vähän painaa, mutta mä en tiedä kuinka moni täällä tietää, että juurikin tänä päivänä, tänään täällä Jyväskylässä meillä on lavalla synttärisankari. Ilmari Pohjola täyttää tänään 40 vuotta. Keikkabusseissa Ilmari aina on silleen niinku, että basuna on tosi kivaa joo, mutta saisinko mä soittaa rumpuja joskus oikeesti? Antakaa mä soittaa rumpuja. Jokaisessa niinku mahdollisessa käännössä, kun tulee puheeksi, että voisiko soittaa rumpuja, niin mietittiin vähän, että voisiko Ipi tulla vähän hakkaa tänne. Ilmari Pohjola, rumpu. Koskettimet Ilmari Pohjola. Kitarassa Lasse Sakara. Bassossa Lasse Lindgren ja koskettimissa sello, koskettimet Osmo Ikonen. Olavi Louhivuori, rummut. Otta kiittää, mutta ei lopeta vielä.